Vesa tässä AVH-sähköltä moi. Tällä videolla vastaan sellaisiin kysymyksiin, joita minulta sähköasenteena usein kysytään. Toinen kysymys, jota minulta paljon kysytään ja usein kysytään on, että kun palkkaan sähkömiehen töihin, miksi asentaja laskuttaa myös matka-ajan ja kilometrikorvaukset. No jos ajatellaan tätä palvelutyönä, että asentaja tulee asiakkaalle kotiin ja ajaa omalla autolla sinne, niin kyllähän hänen kuuluu tietenkin sitä korvaa saada ja myöskin tämä matka-aika niin tuommoisissa pienimuotoisissa töissä, jotka on kestää ehkä muutaman tunnin, niin siirtymisessä kohteesta toiseen menee pääkaupunkiseudulla ruuhkassa ajassa yleensä noin puoli tuntia. Ja asentaja ei saisi koskaan päivää täyteen 8 tuntia kuitattua asiakkaalta, jos ei matka-aikaa saisi laskutettua. Et se on lähinnä syy, että se saadaan tämä todellinen aika laskutettua asiakkaalta. Jos haluat lisää vastauksia kysymyksiin, mene AVH Sähkö Oyn sivuille osoitteeseen www.avh-sähkö.fi kautta ukk.html. UKK on lyhenne sanoista useimmin kysytyt kysymykset. Huomaat kaikki kirjaimet tuossa UKKssa on isolla, niin löydät varmasti perille.